Semmoinen pikkujutka. Tänään lähdössä pois. Kukkarit ja kaikki on hävennyt. Millä laivalla pitäisi mennä? Kävin vähän itteni pesemässä. No, löytyykö silleen, että tuo alus Mikä alus on? silleen, että tuo alus silleen, että kun kävit niitä. Niin, antaa olla jo. No onks vaimo jäänyt tänne johonkin? Ei, onneksi on Anopilmakin Eikä tiedä, hotellihuone on tuolla jossain sillä varastaa kukkareita kaikkia helvettiä. Pitäis kuolettavissa se torni. Niinhän se varmaan kannattaa mahdollisimman äkkiä. Ei, siinä on silleen, että sinne joku pari tonnia Luottaa. niin kerta on